puoli Nelsoni. No, otetaan semmonen tilanne, että ollaan päästy vaikka kaverille tähän. Näin. Esimerkiksi näin. Tai näin. Mutta kaveri puolustaa. Pää ylhäällä. Painetaan kaverin päätä alas. Ei riitä meillä voimat. Mennään tähän painamaan. Omalla kehon painolla. Rinta päällä. Nyt haetaan se oma käsi tänne niskan taakse. Kaveri puolustaa. Samaan aikaan otetaan omalla kädellä tämä kaverin käsi. Nyt meillä on käsi niskan takana. Näin. Sitten vetään kaverin käsi mahdollisimman lähelle tänne kaverin kroppaan. Eli tänne kylkeen kiinni. Sitten lähdetään kiertämään. Ja Kosti yrittää puolustaa ja hakkee päätä vapaaksi ja hakkee, mutta meillä on täällä niin hyvä ote. Joskus saatatte saada jopa kaverin näin. Lähdetään vaan kääntämään. Eli tossulla päätä käymään. Paljon näkyy tässä tilanteessa, kun täältä Elmo. Täältä hajetaan sitä kaveriin. Ja täällä on käsi tai täällä on käsi. Tästä ei onnistu. Eikä täältä 3 metrin päästä makkuulta. Meidän pitää olla lähellä. Käsi kunnolla tänne niskan taakse. Painetaan kaverin pää alas. Ja otetaan se kaverin käsi tuonne haltuun. Kaverin käsi jo siellä. Ei pysty tällä kädellä puolustamaan, koska me lähdetään kääntää tuonne. Tämä käsi on meillä täällä kontrollissa ja tämä pää. Eli puolustus. Katse pois Nelsonista. Eikö niin? Ja päätä ylös. Kosti pyrkii päätä ylös ja tätä kättä pyrkii pitämään tuolla. Puolustaa. Käsi on levyynä tuolla noin. Ei tarvi myrkkiin puristaa, kun saa olla levyynä tuolla noin. Se liimaa oman käden tuonne. Ja tämä jalka. Mutta se kaveri saa siltikin vejettyä sen käden tänne. Ja minä, nyt kun se katsoo pois Nelsonista, Kosti. Minä lähden näillä pikku töpöjaloilla töpöttämään Kostin päätä kohti. Mä en makkaa täällä, vaan mulla on paine koko ajan Kostin tässä selän päällä. Mä voin tässä pötkötellä. Mutta mä en jää pötköttää, kun mä haluan selätysvoiton ja voitolla yö. Eli täältä lähdetään kiertämään. Tää ei varmasti pääse kaveri mihinkään. Rinta kaverin nenän päälle, niin se ei sieltä tuu, kun täällä on käsi siellä niskan. Tai missä onkaan, mutta se, että tämä käsi pitää saada kontrolli. Jos mä otan vaan täältä, niin Kostilla on tosi hyvä puolustaa kädellä ja jalalla, niin saan kyllä kiertää ja vaikka mitä tehdä, kun Kosti puolustaa liikkuu mukana tänne suuntaan. Tässä teillä on vielä helpompi tehdä se. Niin. Te saatte tästä omalla jalalla, te saatte kaverin tänne. Te voitte ottaa sen täältä, mistä ikinä yletätte. Mutta nyt Grecossa, kun ei saa jalasta ottaa kiinni, tytötä saa niin vapaassa ottaa tuolta jalasta kiinni ja lähteä tästäkin. Mutta Grecossa niin sama homma. Kosti puolustaa, pää ylös ja katse pois. Mutta meillä oli paljon sitä, että katsottiin vastustajia näin. Tästä on tosi helppo kipata kaveri. Mutta kun se katsoo tuonne ja pyrkii kääntämään ittiä tuonne suuntaan. Otapa minusta tuolta. Näin. Ja Kosti on nytten. Mutta kun mä otan taistelujalan ja mä oon näin, niin se ei saa. Mutta jos mä oon näin, kato tänne näin, niin Kosti työntää mut jalakalla tuolta ympäriinsä. Ja kun painikisoissa huuetaan, että taistelujalka, niin se pitää tulla automaattisesti. Ja pitää muistaa se, että te otatte sen taistelujalan.